Kiitos.
niin, raitioliikenteelle tiedoksi sinne Mäkelän kadulle. Ollaan saatu jo toinenkin ilmoitus punahousuisesta henkilöstä, joka siellä Otatanan kadun ja Vallilan kirjaston välisellä alueella liikkuu lähellä kiskoja siellä puiden välissä. Jotain varovasti siellä, ja jos tämä henkilö jollain tavalla lähestyy kiskoja tai alkaa näyttää siltä, että otettaisiin vartijoita sinne, niin onkaan yhteyksissä. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kiitos. Thank you.
Thank you.
ja raitioliikenteen tiedoksi sinne Unionin katu, Liisan katu vaihteelle. Vaihde on todennäköisesti tällä hetkellä käsikäytöllä, eli varautukaa siellä kääntämään käsin. Ja asia on tiedossa sinne on. Ja siellä on ratahuolto käynyt katsomassa ja Torni on menossa vielä myöhemmin tänään, mutta vaihde käsikäytöllä tällä hetkellä.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tiedätkö se, että sinä Hakkenille suunta kakkonen, siellä on nyt tällä hetkellä pieni tilanne päällä, eli odotellaan rauhassa, että sinne tulee apuja paikalle. Hakkenit suunta kakkonen, viivettä. Hello everyone. Now start my winter holiday next 2 weeks. So after this, see you. Bye bye. Eli tosiaan nyt alkaa meikäläisen 2 viikon talviloma ja nähdään sitä sen jälkeen. Syy sille, miksi tällä viikolla ei tullut enempää videota kuin tämä yksi, oli se, että olin alkuviikosta vanhempana kuljettajana. Eli tulee näitä uusia kuljettajia kurssilta. Niin joskus tämmöiset vanhemmat kuljettajat ovat sitten tässä jeesaamassa näitä uusia kuljettajia. Ja niin, että kaikki menee oikein ja pääset tavallaan sinutsi ajamiseen kaiken mun kanssa. Mutta nähdään 2 viikon päästä taas. Moi moi!